Hello! Mertsi täällä taas! Ja nyt olisi fanipostien avausaika. Olikohan mä oon mikki päällä. Mulla on tosiaan 30 postia, joten mä etän saada 10 joka videoon. Ja siitä johtuen mä luen kaikki kirjetekstit, mä luen erikseen omalla ajalla, koska jos mä lukisin kaikki, niin tähän videoon mahtuisi hädintuskin 3 kirjettä. Et mä pyrin lukemaan noi kysymykset, kun ne ei ole samoja kysymyksiä, koska jos on samoja, niin mä vastaan edelliseen kommenteissa niihin jo, että Että niin. Mut eka kirja olisi tällainen söpö, missä on hymiöitä, ja takana on tää playbutto. Ja tää on vähän revennyt auki postissa. Mä en tiedä, mitä ne postilijat on tehnyt, mutta ne on yhtänyt käpelöidä Metsin kirjettä. Tällainen söpö, emoji. Ihana, mä en tiedä, että tällaisia on olemassa. Sitten täältä löytyy Bug Boy, joku söpö bugi, hirviö. Metsi ja puu pää. Mulla on vähän ilkeä ilme tässä kuvassa. Mitäköhän pahaa, mä haudon puupään pään menoksi tuossa kuvassa. Sitten täällä on tämmönen söpö emoji, YouTube-piirustus. Täällä on kysymyksiä, lempiväri. Mun lempiväri on semmonen sininen kautta vaalean sininen. Ikä, mä oon 21-vuotias. Lempisuklaa. Varmaan se tavallinen Fazerin sininen. Se on varmaan helpoin ja yksinkertaisin maku. Sitten täällä on tällainen kirje. Tämä on teipattu aika jämerästi. Mitenkö metsi selviytyy tästä teipistä? Mitäs täältä löytyy? Siellä on vielä jotain. Mikä tämä on? Täällä on hieno piirustus Hello Neighborista. Todella hienon näköinen. Osuvasti saatu taas napattua Hello Neighborin olemus siihen kuvaan. Täällä on hieno piirustus Eeveestä. Oikein söpön näköinen. Kysymyksiä. Milloin aloitit YouTubettamaan? Mä aloitin noin tasan vuosi ja puoli sitten, eli olisikohan se ollut 2015, joskus siinä puolessa välissä. Mikä sun nimi on? Mun oikea nimi on Beata. Mikä puhelin? Mulla on iPhone 5S. Niin kuin näkyy tämä pikku kapistus, jossa on Shepö Herä Pupee. Tykkäätkö koirista? Mä rakastan koiria. Mulla on koko ikäni ajan ollut vanhemmilla 3 koiraa. Nyt on 2, mutta yleensä niitä on aina ollut 3 samaan aikaan. No kehkisepäjää. Tykkäätkö hevosista? Oi, mähän rakastan hevosia. Mä oon niinku ihan pienestä pitäen. Mä oon ratsastanut ja harrastanut ratsastusta ja vuokrannut hevosia ja kaikkea semmoista. Nyt mä en kyllä pari vuoteen. Pitäis joku päivä mennä. Mulla on ikävä heppoja. Sitten täällä on vielä tällainen hieno piirustus, missä meitsi ilmeisesti pelaa jotain. Todella hieno. Eiku niin, täällä on vielä tämä. Mä oikein unohdin. Täällä on salainen pussukka, missä on jotain. Täällä on jotain. Täällä on tämmönen hieno. Tehty näistä, mä en muista mitä nämä on, mutta mullakin on ollut pieniä näitä. Onpa söpö, kiitos. Kiitoksia myös tämän postin lähettäjälle, unohdin melkein kiittää sinua. Kiitoksia kummallekin ihanista posteista. Sitten olisi tämmönen kirje, jossa on todella hienoa tuollaista fonttia, mitä tuo on. Ja sitten täällä herra puupää, todella söpö sellainen. Tällainen hieno pakpa löytyy täältä ihan ekana. Sitten, mitäs muuta täältä löytyy? Todella hieno. Kiitoksia todella paljon Lotta Elisabeth hienosta piirustuksesta jälleen. Avaimenperä. Wow, todella siisti avaimenperä. Kiitoksia todella paljon postista. Kiitoksia todella paljon. Sitten täällä olisi tällainen pieni kirjekuori. Täällä on jotain kovaa sisällä. Nyt selvisi mikä se kova on. Tässä on tällainen lappu täynnä tekstiä. Mitä siinä lukee? Ja sit täällä on kysymys, ainakin yksi kysymys, lempiruoka. Varmaan kaikki kalaruuat, sanotaanko niin. Kirjoitkin täällä sit myös herra puupää. Tuolla noin näkyy herra puupää. Ja kiitoksia Jesse kivasta postista ja kiitoksia hedelmäkarkista. Yummy! Sitten täällä on tällainen kirje. Tää tuntuu todella ohuelta. Ja kun tätä katsoo, niin tää näyttää tyhjältä, mutta kai täällä jotain on, tai jos tämä on tyhjä, niin sitten mä ihmettelen kyllä suuresti. Pakpa vs Dark Pisan, todella hieno TAPS-piirustus. Milloin tuo lisää TAPSia? Se tuo heti kun peli saa päivitykseen, eli varmaan aika pian. Mikä on sun mielestä paras slime? Pitää varmaan sanoa, että toi Hunter Slime on paras. Mikä on sun lempi elokuva? Tää on vaikea kysymys. Mä en itse asiassa tiedä. Mulla on niin paljon hyviä elokuvia. Pirates of the Caribbean ja Harry Potter ja sun muuta tällaista. Mistä keksit nimen Pakpa? Mä oon keksinyt sen siitä, että alun perin mun isä pelasi sitä sotapeliä ja sen nikki noi Pakpa. Sitten se otti Pakpan pois käytöstä ja sitten meitsi oli silleen meitsi ottaa Pakpan käyttöön ja sit mä oon sitten Pakpa. Tadaa! Silleen nopeasti selitettynä. Ja kiitoksia todella paljon postista. Oula!
Kiitos, kiitos. Sitten täällä olisi tällainen posti, missä hieno tietokone. No niin, täällä on kunnon nippukamaa. Täällä on Cluster Truck-piirustus, missä mä oon sen Cluster Truckin kyydissä. Todella hieno piirustus. Rakettisoista Peakole. Se on happy ruumista. Sitten täällä on tällainen kistopiirustus, missä on meitsi kuvattu hyvin tähän piirustukseen. Mä oon aina kaikkein sepäseen, oi kuinka sepää, ihanaa. Sitten tässä on meitsi ja sitten on laittu ympäriä kaikkea VR-simulaattoria, tapsia ja sitten täällä on Hello Neighbor ja Among the Sleep. Todella kiva kokoonpano. Sitten kysymykset. Lempihahmo taps-hahmoista. Olisiko niistä Chicken Man? Se on aika hauska, jos se paskoo niitä pikku Chicken Man-mänejä siellä. Pidätkö Harry Pottereista? Mä suorastaan rakastan Harry Pottereita. Mä niin sanotusti vartuin Harry Pottereiden rinnalla. Konsoli vai tietokone? Mä tietokone varmaan. Mä oon henkeä vireen tietokone-ihminen. Millä kuvaat? Jos sä meinaat sitä ohjelmaa, niin se on Open Broadcast, jolla mä kuvaan. Kiitoksia todella paljon tästä hienosta postista ja todella hienoista piirustuksista. Kiitos. Sitten täällä olisi tällainen piirustus, missä on näitä Pokemoneja. Ja siinä on Vaporeon. Täällä on hieno piirustus Miusta Pokemonista. Kysymyksiä. Minkä pelin pelastaisit, jos kaikki muut tippuis rotkoon? Ai minkä pelin mä pelastaisin? Varmaan Pokemonin. Mä oon henkeä veren Pokemon-ihminen, joten Pokemon on pelastettava. Kumpi mieluummin, Vaporeon, Pehmolelu vai Taulu? Mä ottaisin varmaan Pehmolelu. Pehmolelut on kivoja, ne on sellaisia ikäneen pehmeitä, niitä voi halailla ja tälleen. Mikä on lempi kauhupeli? Outlast on ehdoton ykkönen. Sitten täällä on vielä tällainen hieno piirustus, missä on Vaporeon ja meitsi. Kiitoksia hienosta postista, Rotsu. Tällainen yksilö. Tämä tuntuu aika pulskalta kirjeeltä. Mitähän täällä mahtaa olla? Aha, täällä on aika paljon sälää. Onks tää rannekoru? Todella siisti. Täällä ei shepe. Ihanan pehmonen. Mistä materiaalista? Onks tää nyt... Oh, tää on kuminauha. Cool. Sitten täällä on tällainen... Mä en tiedä. Tää on varmaan joku Pokemon. Mä en itse tiedä, mikä Pokemon tää on, jos tää on Pokemon, koska mä en oo kattonut näitä uusia Pokemoneja, mutta... Täällä on Raftin prinsessa Pakpa. Todella hieno piirustus. Sitten täällä on Pokemon piirustus meitsistä. Mulla on Eevee tossa olkapäällä. Sitten tällainen piirustus, missä mä oon kutsumassa Eeveeta ulos pallosta. Täällä on tää Shepe Pikachu Pakpa. Sitten täällä on tällainenkin hieno piirustus meitsistä. Sitten täällä on kysymyksiä, jotka liittyy, että miten Ansku voisi niinku mitä jotain videoehdotuksia. Ykkönen, teenkö ruumijutun mun huoneesta? Kakkonen, vai kerroko miten mun päivä menee koulun jälkeen? Kolmonen, hometourijuttu. Mä sanoisin, että varmaan, että kerrot, miten sun päivä on mennyt. Se olisi varmaan kaikista silleen mä veikkaan, että se kiinnostaisi ihmisiä enemmän, että sä kertoisit vähän sun päivästä ja mitä sä oot tehnyt, vaikka jopa näyttäisit, mitä sä oot tehnyt ja sitä rataa. Joo, kiitos todella paljon näistä hienoista piirustuksista ja kivasta kirjeestä. Sitten täällä olisi tällainen yksilö. Tämä on todella pulska yksilö. Täällä on jotain todella valtavaa. Täällä on tämmönen hieno, oikein valtava piirustus, missä on kaksi Vaporeonia. Ja tää on Katrilta ja Siiriltä. Kiitoksia todella paljon hienosta piirustuksesta, tytöt. Todella sepö. Sitten seuraavana olisi tällainen kirje, jossa on paljon tekstiä tällä puolella. Sanon, että videon Pakpalle fanipostia. Kaksi kirjettä samassa postissa. Tämä ei sitten mikään pieni kirja, tää on vähän hilettäkin. Ekaks täältä löytyy tällainen hieno Pakpa. Mikä tämä onkaan? Se on myös vähän näistä glitteriliimoista vähän kiinni toisensa. Meitän avata tän todella varmasti, ettei tää repee kauheen paljon. Tää on vähän niinku jässähtänyt kiinni. Mä pystyn pelastamaan tää ehkä, mutta täältä näkyy tällä hetkellä näin paljon, että siellä on niinku piirustustyliin. Musta ja mulla on rusetti päässä, mutta mun pitää keksiä, miten mä saan pelastettua tän alueen, koska tää on aivan jässätänyt kiinni itteensä, että mä yritän tehdä jotain, mutta... Kimmelti! Sitten täällä on hieno piirustus. Tyli metsistä ja mulla on siivet. Mä enkä tiedä, mikä tuossa alapuolella on. Sitten täällä on ylläri. Sieltä paljastuu jotain suolaisen näköistä.
tällainen karkki. Ja sitten täällä on semmonen tuttikarkki. Ja sitten täällä on kirje number 2. Täältä löytyy tällainen piirustus. Mikä on sun lempipeli? Mä vastasin siihen jo, se on Heroes of the Storm. Ja tää on Lauralta. Ja sittenpäs lisää kysymyksiä, koska tuossa lapussa lukee, että on lisää kysymyksiä. Tässä on tämmönen hieno paperipapukaija, oikein söpön näköinen. Onpas paljon fanipostia, oot paras. No sitä kyllä löytyy todella paljon tällä hetkellä. Lue kakkosena. Hyvä, kun lue vasta jälkeenpäin, missä järkäsenä pitää lukea. Katso kolmosena. Tässä on meitsistä piirustus, mä vilkutan täällä iloisen näköisenä ja vinkkaan silmää sille tyylille. Moi pakpaa. Katso nelosena. Täällä on taas hieno piirustus meitsistä. Lue pakpaa. Lue vitosena. Oot paras, mutta et oo vaan maailman paras, vaan oot. Mikä siinä oli? Maailman paras, joo. Katso kutosena. Nyt täällä on vähän kesäisempi piirustus meitsistä, niin on vähän jäätelöäkin taustalla. Kiitoksia todella paljon Laura postista ja näistä moonista hienoista piirustuksista ja yllätyksistä ja jutuista ja tälleen. Kiitoksia kovasti. Sitten seuraavana olisi tällainen kirje. Täällä on paljon tekstiä toisella puolella. Pakpalle, oot eka tuppettaja, lähetän postia. Katso paperit ennen kuin avaat ne. En antanut rahaa. Hyvä, ettet antanut rahaa. Täällä on foodia. Eli täällä on avaa vikana, nelosena. Mikä on ykkönen? Tämä on avaa ekana. Minä olen ihan klisterissä. Ekana tulee tällainen kirje, missä on hieno piirustus tuolla alanurkassa. Täällä ei ole kakkosta. No, eikä se haittaa, jos kakkonen puuttuu. Täällä on parhaat tubettajat lista. Meitsi on ikana. Kiitos, ihanuus. Mun kämppikselle. Metsin kämppis on saanut postia. No, mäpä toimitan tän postin Metsin kämppikselle. Mahtaa tykästyä. Voi ei. Täällä ison kirjeen sisällä oli tämä. Pahoittelun järjestyksen rikkomisesta, mutta tämä oli piilossa Meitsiltä. Täällä on kysymyksiä. Ei, täällä ei ollut kysymyksiä. Miksi koko ajan luen, täällä on kysymyksiä? Parhaat sellaiset Rough, Resident Evil, Blood and Pecan. Kiva, että tykkäät noista peleistä. Mä tykkään itsekin sitä tosi paljon. Ja sitten täällä on piirustus. Tää hieno piirustus meitsistä. Tää kyllä kuvastaa mua melkein joka päivä. Toi iloisuus ja kaikki tuolla ilmeellä. Ja sitten täällä on nämä foodit. Yummy! Mä en oo ikinä maistanut näitä. Onko nää hyvän makuisia? No, eiköhän se selviä mulle. Ja meitsi toimittaa tän mun kämpikselle, älä huoli. Ja kiitoksia todella paljon postista. Kiitos, kiitos, kiitos. Ja mä kerron sitten jossain kämpiksen mielipiteen, miten mieltä se oli tästä kirjeestä. Ja joo, siinä on aika lailla 10 ensimmäistä kirjettä ja tuossa penkillä, jota mä en nyt pysty näyttämään valitettavasti, mut siinä odottaa seuraavat 20. Että. Kiitoksia kaikille näiden kirjeiden, jotka on tässä mun ympärillä, näiden kirjeiden lähettäjille näin alkuun. Kiitos todella paljon hienoista piirustuksia, ihanista kirjeistä ja näin. Ja nyt tämän jälkeen meitsi menee lukemaan teidän kirjeet oikein huolellisesti ja tälleen. Ja mä toivon, että tykkäsit tästä avausvideosta. Eikä tässä oikeastaan mitään sen ihmeempiä muuta kuin, että hei, shulli vei, meitsillä on glitterisarveet, nekin miltee.